meillä on kesämökki noin 100 kilometriä Helsingistä, ja Spede soitti sinne ja sanoi, että hän haluaisi tavata, että olisi hyvä jutella jostakin uudesta hommelista. Ja mä sanoin, että mehän tässä ollaan puhelimessa, että jatketaan tästä vaan. Ja hän sanoi, että ei kun oikein henkilökohtaisesti. Ja sovin, että mä sanoin, että mä tulen vastaan sua, ettei sun tätä ajaa tänne saakka. Ja Spede sanoi, että ei kun minä tulen mielelläni siinä, niin pääsen samalla uimaan. Ja niinhän ensimmäiseksi tullessaan tultuaan sinne, niin hyppäs laiturilta veteen ja sitten juteltiin. Ja minä sain olla mökillä ja johtaja tuli mun vuokseni. No niin, ja sitten muistan toisen tapauksen. Tämä oli filmiä. Teimme filmiä ja meillä oli siihen aikaan omakotitalo Käpylässä. Ja Spede tunsi minut aika hyvin ja tiesi, että mä olen aika huono elämään tai hidas elämään, ja sitten hän kysyi, että no entäs jos tekisimme ulkokuvat teidän pihalla ja osittain siinä ympäristössäkin. Mulla ei ollut mitään sitä vastaan ja mä annoin suuren arvon sille, että sain pidempiä unia ottaa aamuisin. No sitten vielä seuraava tapaus. Me olimme tehneet suullisen sopimuksen uudesta sarjasta. No se menikin myttyyn ja sitten Spede antoi mulle valkoisen kirjakuoren ja sanoi, että avaa se kotona. Avasin sen kotona ja siellä oli suuri summa rahaa. Soitin Spedelle ja sanoin, että anteeksi vaan, mutta en voi ottaa tätä vastaan. En ole mitään työtä tehnytkään niin, että tulen palauttamaan tämän. Ja Spede sanoi siihen oikopäätä, asia on sovittu näin. Siitä ei puhuta enempää.